Okei, täällä ollaan jälleen. Nyt pieni tauko takana. Tuoppi vettä tähän mukaan. Mukaan kuvioihin ja tota noin, niin... Kato, jos tää nyt onnistuisi. Mä en oikeesti tiedä, mitä tapahtuu. Mä vaan hajosin ihan täysin. Sirpaloiduin, sirpa perkele. Extract the legendary gunsmith again. Ehkä me tehdään tää selkeämmänä motherbasein. Se on se juttu. Se on se juttu. Ja tuota, Afganistan Central Base Camp. Siis tää on tää. Tää on tää. Aivan, tää on tää, tää. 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 Jos me mennään täältä vasemmalta. Mennään vasemmalta ja mennään keskellä yötä. Älä nyt oikeesti rupee. Perkele ääni. Perkele. Lähetään illalla sinne. Saadaan sneaking suitti in real action ja saadaan tota noin, joo, pimeys kaveriksemme. Se on se juttu, sillä lähetään. Huhhuh, on tää kyllä työmaa, kun tätä yrittää, tää oli jotain. Mä en tosiaan muista sitä, että oliko tää kuinka moni osainen tehtävä. Mulla on jotenkin sellainen fiilis, että tässä saattaisi vielä kerran tulla. Tää rupes menee silleen tosi hauskaksi. Tai sitten ei, mä en tiedä. Katsotaan. Aika näyttää. Tykkään siitä, että tuo kämppi ei vissiin niinku välittänyt meistä yhtään. Ne oli silleen, että hetkinen, tästä nyt vierestä lentää joku kopteri, mut ei sen väliä. Ei sen väliä. Ja mä en tiedä sanoinko mä tosiaan, mutta mä otin nuo tollaset suojatatit, tai paremmat gribit meistä analogitikuista pois. Mä otin Xbox 360 gribin tyyliset. Mä otin ne pois. Ja mä nyt en oo huomannut, että tässä olisi ollut enää sellaista pientä ongelmaa tässä ohjaimessa, mutta tota noin. Siis nää on yllättävän hyvät nää. Siitä on pitkä aika, kun viimeksi käyttää näitä niinku vanilla stikkejä. Nää itseasiassa tuntuu aika hyvältä. Niin se oli yhtä aikaa tosi paljon meteliä. DualShock 4, siis no analogistikit, että ne vaan hajoaa. Ne murtuu pois ja tota noin. Niin. Tosi B-laatua. Mutta nää on tähän mennessä ollut ainakin ihan yllättävän hyvät. Pitäisikö me heittää niitä capture gatesia, by the way? Saatais jotain... Hop! Siihen yks. Ton puun alla täällä on tällaiset puskat. Siinä on yks. Siellä on itse asiassa siellä on jopa kaksikin. Se on niin, niin hyvä puska tuo puska. Siellä ei tornis ketään. Mutta mä oon monesti nähnyt kiven taakse. Tähän nurkkaan, kun se laittaa näin päin. Siinä on joku Hillevin pesä tuolla nurkassa, niin se katsotaan, kun se menee sen pesäänsä, niin... Sitten se oikeesti kiemähtää tuohon mun ansaan. Mun mielestä aika nervokasta. Okei. Okay. Lyö lippaat. Lippaakke. Älä nyt tallo sen päälle, jumalauta. Miks sä täällä tornissa ketä? Onko tänne tulos tästä tyyppi? Mystistä. Hyvin mystistä. Tiedän, että se häiritä. Mikä taas mua pikkasen häiritsee on se, että aurinko vähän takaa ehkä pikkasen paistaa näyttöön, ja se on vähän tuo oikea yläkulma ruudusta. Vähän sellainen niinku... Spottasit. Minkä spottasit se? Common Raveni, et mitään muuta. Thanks for nothing. D-dog. Enemy presence detected. The map has been updated. Ei nyt vieläkään täysin kunnossa ollut. Mutta tota näin. Tällä mennään. Hetkinen seis. Se tulee auto. Okei, linnut lähti lentoon, se tulee sieltä. Yeah. Yeah, buddy. Me periaatteessa oltais voitu mennä tonkin kyydissä, jos me oltais heitetty jotain sen eteen, niin sit me oltais, sit se olisi pysähtynyt siihen silleen, että what the fuck is that? Sit me oltais hypätty sen kyytiin, ja... Me oltais hypätty kyytiin. Mikä oltais ollut Kiinalli.
mietit, miksi täällä olisi Kiina lippu. Enemy presence detected. The map has been updated. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Täällä on hirveä määrä analysisejä. Nyt olisiko me vetään kyllä ryömiä tää loppumatka ihan silleen just in case. Eikä mitään. Vaikka tosi sidequesteja nää on, sideoppeja, niin se periaatteessa on niin väliä, vaikka täällä rupeaa jotain tapahtumaan. Mutta totta kai sitä aina pyrkii vetämään mahdollisimman smoothista. Mahdollisimman smoothista. Miten se, että ländää kopterin tänne ja sit vaan minigunit ja ohjukset laulaa. Tosi riskaabeli kivi. Se olisi saattanut saada Snakein jaloille ihan koska tahansa. Nää on vähän tällaisia nää. Hetkinen seis. Koira vetenkö action roll. Päästäänkö me täältä? Kyllä mä toivon mukaan meidän pitäisi päästä täältä ryömimään. Okei. Ei mitään, me jatketaan matkaa. Sunhan ei pitäisi huomata meitä. Koska on sairaan pimeätä ja on sanonko mä, että on sairaan pimeätä. Sä menet just siihen katveeseen, niin mä pääsen siinä väliin ryömäsemään täältä läpi. Mä en tiedä, mikä sun lopullinen määrä. Pääsen menet sinne. Te rupeatte juttelemaan. Mutta niin... Näkeekö tuo mut, jos mä ryömin tästä? Mulla on sellainen fiilis, että sä voisit siis jopa nähdä mut. Что его прислали американские империалисты в поддержку душмана. Кто-то из выживших рассказывал, что у него на голове рог. Okay. Что он сражается, как одержимый демон. Рогатый мужик? Да он, небось, не паниковал, съел с катушек. Может быть. Perhaps. Good talk, man. Good talk. Кумбикан теста и мой легендарный гансмит. Vaan, jos me nyt tosta äskeistä tehtävästä opittiin, niin se on se joku, joka pyörii täällä niinku porukan keskellä. Se on sellainen, kello on se oma saattuen mukanansa, niin se on se, ketä me etitään. Analysis complete. Se oli muuten decoy, mikä tossa aikaa onkin. Hä? Vitu kumiukko. Älä nyt tägää niitä kumiukkoja. Mielestäni se kiusallista tuo, että se tägää. Se pitäisi ehkä niinku tägätä ne jotenkin silleen niinku harmaalla. Se olisi ehkä se on ihan asiallinen. Mä nyt en tosiaan yhtään muista missä päin sitä. Ei siis muista, en yhtään tiedä missä päin se on. Sano sen suoraan. No fucking idea, missä se tyyppi menee. Se on joku noista kuitenkin. Mielestäni tosi kepu. Kepulaa, kun se olisi ollut yhtäkkiä tuolla autossa ja se olisi lähtenyt sitten lopeksi täältä ja sitten muuta olisi ollut silleen God damn it. Lähtee sen perään, mutta jossain tällaisen pitäisi olla. Tai tuolla päin, mutta mä nyt menen täältä vähän tälleen turvallisesti, muka turvallisesti sisään täältä reunasta. Nyt kun olisi ne karkofuuttoon, että saatais aika hyvin kyllä. Siellä on joku jäävä, sä oot itse asiassa, onko se sniperi? Et oo kyllä, mut sä oot A++ mies. Jumalauta, sä tuut meidän kanssa. Coming with us. Sallitaanko nobody? Joo, sua mä en halua, sori. Sut mä haluan. Suokaan mä en välttämättä halua, mun mielestä sä et ollut kovin kummonen. En halua mitenkään sillä niinku luokitella ihmisiä eri... No se on B-mies. R&D-B. Itse asiassa kyllä ottaa ja spottaa. Kunnes se mystisesti nukahti. Pitäisikö me ottaa B-mies ylös sitten? 60 metriä keskellä yötä. Ai ihan taas oli Digoon jäpä. Olen enemy. Näkeekö tuo 60 metristä? Mä uskon, että se kyllä ehkä näkee.
Sillä ei kuitenkaan mun mielestä se ei oo sniperimies vaan se. Katsotaan. Joo ei, ei spotan. That's good! Elikkä sitten. Etitään meidän legendaarinen gunsmithi jälleen kerran. Sen mä suomuttuu täältä kylmän viileästi, vaan niinku ihan... Et se voi just kääntyä. Tai silleen niinku... notkahtaa. Mitä jopa sanois näkö lapsellista. Siellä on kaksi miestä vieritysten. Älä kaada juttu. Älä kaada juttu ja... Älä mennyt lataa. Ja mikä järki ladata? Otat vaan kyytiin, heität vähän sinne päin. Fulttunat kotibeissiin. Se on se juttu. Mun muistaakseni se on jotain ehkä 40 metriä. Mä en ole ihan täysin varma, minkä ne huomaa. Huomaa nää kaverit. Okei. Sen mä teen. Mä jätän loput teille. Mitäs miehiä te ootte? Otetaan setä miehiä. Siis A-tyyppi ja tää toinen ois. Joo. En mä tiedä, saavat jäädä kyllä sinne. Täällä sisälläkin. Se on muuten varmasti joo. Täällä ruvettiin ampua. Mä just muistin, että tuolla on se ampumarata tuolla mapin oikealla. Tuolla päin. Mä uskoisin, että se on varmasti siellä. Se itse on muuten siellä. Mä nyt muistan, mitä mä viimeksi taisin kikkailla sen kanssa, niin kuin helvetin kauan kierrettiin tätä taloa kuin idiotit. Siellä olisi muuten julis. Mulla kyllä on tuo julista, eikö? On. On hyvinkin. That poster. Mikä jääpä sä oot? Analysis complete. B. Se on siellä. Joo. Saadaan me sut ylös. Tää sieltä vähän materiaaleja messiin. Tää jätkä ei koskaan huomannut mitään. Mikä mies sä oot? Se on siis se kysymys. Come on, mä nyt sain sut yönä. Mikset se voi... nyt on kyllä pahasti vähän heijastaa. Mitä muuta kello täällä on? Se on 22.11, eli ei sinänsä ajan puutteen ajasta ja mitään hätää. Sä oot kans B-tä. No joo. Siellä on, se on decoy. Mä uskon tuo jopa on decoy. Ihan tosi. Kuinka epäonnekasta. Siinä oli joku saatana tynnyri, joka heilahti. Heilahtaa. Missä se tyyppi oli? Mä aika varma, että siellä jossain... Joo, mutta se on decoy, eli älä merkkaa siitä. Älä edes merkkaa siitä. Tasut kyytiin. Ja haetaan hyvin. You gotta extract him. Kyllä. Siis mun kyllä oikeesti tekis melkein laittaa tuon sällekkahtimen kiinni, koska mulla on vähän kyllä... Heijastaa ikävästi. Kun se justiin tää, että sillä on tuo porukka tossa ympärillä, plus et... Spottit sieltä jonkun käy. Ei se nyt oo mikään ongelma. Siellä on joku... Siis se on vankina siellä. Siellä on mies. Mikä keissi täällä niinku on? Analysis complete. Se on A-tyyppi. Analysis complete. On kaksi tyyppiä ilman tota näin kypärää, joten se voisi olla ehkä aika sellainen simppeli. Pitäisikö meidän vaan niinku ottaa kylmäviileästi täältä ja niinku... Päräyttää sua käteen. Sitten katso, kun tuo jävä tulee tuolta. Ihmettelee, mitä täällä tapahtuu ja... Tulee ikävästi tähän valoista.
Ehkä me sitä ammutaan suokin. Naisu headshottuu. Ei. Keretään ottaa. Väärä tyyppi mukaan. Landaappa sä nyt siihen. Sinä. Äkkiä ne sandstormi, äkkiä ne sandstormi. Nyt kun te ootte just tällä katoksella. Extraction arrived at mother base. Mä haistan hälytyksen. Okei, tää menee kyllä riskille tää ajat. Nyt ollaan pienillä prosenteilla. Paljon meillä on? 100, ei hätää, go! Ja me lähdetään. Siinä on kromi. Ei me ota kromia mukaan tässä vaiheessa. Hiekkamyrskyn turpi me painutaan pois alueelta ja nautimme meidän voitosta. Tää meni ihan hyvin. Mä vaan näen vittu mitä. Se on vähän ikävä tilanne. Kätevä täällä ampumaradalla hiipiä silleen niinku kesken ampumaharjoitus. Kuka lahopää siellä saatana vetelee tauluilla? Sitten joskus armeija ja sitten kans noita. Ampunat oli kesken vielä, kaikki oli suorittanut. Yksi oli juoksemassa sinne taululle ja voi että meidän luutnantti oli pahalla päällä. Sanoit, että alkuaikana vähän jengiä hätääntyy siellä. Mihin me saadaan meidän kopteri? Me saadaan kopteri tonne. Mutta tota no, niin mehän ei päästä täältä etsis niinku mihinkään. Vaan meidän niinku täytyy lähteä tonne. Eikö näin oo? Ei siis tuo hälytys, sehän oli vaan hiekkamyrskyhälytys, anteeksi. Joo, mä tosiaan hätiköidyin ihan liikaa. Mut joo, sehän ei oo mikään. Ei oo ongelma eikä mikään, mut joo, täältä me ei vissiinkään tosiaankaan ehkä päästä pois, ellei sit täällä oo jotain. Ei, siellä oo crackia. Ei oo crackia. Koiralle taputukset, jatketaan matkaa. Eli me vähän niinku turhaan juostiin tänne. Onko totta? Tää taitaa olla kyllä totta. Me ei päästä täältä pois. Paa. Mä en ainakaan näin näkis, että siellä olisi. Ei varmaankaan. Tuokin vähän loppuu kesken. Ei siellä varmaan oo. Se strako. Kräkkiä. Mikä on? Mitä pitkin pääsee kiipeilemään? Mä oon tosi huono paikantaa niitä muutenkin. Se itse asiassa on aika sellainen uusi juttu itsellä. Mä en niin tyyli tiennyt. Tyyli tokallakaan pelikerralla. Niin kuin. Ne keskus tokalla puolessa välissä rupes tajuun sitä, että hei, täällä on mutta tällaisia vakoja, mitä pitkin pääsee kävelemään tai kiipeen. Elämä helpottu aivan saatanasta. Mut me koitetaan päästä pois täältä. Tasan 12, siellä varmaan jonkunnäköistä vartijavaihtoa olisi edessä. Se ei meitä tosin häiritse. Meitä kiinnosta. Se tääkin niinku näyttäis, mutta ei se oo. Dogi kyllä kiipeilee ihan mitä sattuu, mutta siitä. Meillä ei sellaisia ominaisuuksia ole. Nyt Snake näytä. Jes, hyvä. Mä ajattelin, että jos et sä pääset tosta, niin sä oot maailman huonoin snake. Valitaan uusi käärme käärmeen tilalla. Okei, mä mietin, että täällä pakko kyllä ruveta olemaan jossain vihollista. Pakko ruveta olemaan kyllä vihollista. Sä oot diikoi. Sä tulit itseasiassa juosten sieltä. Ehkä tullut. Saanko sun kasetti? Se oikein sun kasetti, se ei oo mitään. Mä en halua sun kasettia, koska siinä ei oo mitään. Mennään tänne. Oi että. Mun mielestä tää tehtävä meni aika hyvin ottaen huomioon sillä, että me saatiin meidän Legendary Gunsmithi again. Plus, että me saatiin Millerille myös kukkia tähän loppuun. Tulee ilahtumaan suuresti. Sä et kyllä meitä pitäis. Äkkikäännös. Mikäs näin. Sitten lähtee.
Operation Flower was a success. Again. Noin. Siis tekis mieli. Ehkä. Nyt on. Okei, selvittiin siitä. Mistä mä menen siitä? Mä en halua mennä tuolta, koska niin. Nyt täytyy muistaa se, että kun Snakeilla on paha taipumus aina jostain syystä ruveta nousemaan. Nousta seisoon. Seisoon näissä tietyissä tilanteissa. Sen takia, että siinä on vartija lähellä. Niin pitää vähän kattella, mitä kautta sä ryömit. Jos tulee näitä kiviä, niin se on sellainen, että hei. Se antaa sulle sen 1.5 sekuntia silleen, että jos se 1.5 sekunnissa Snake pääsee se objektive yli, niin peli on silleen, että okei, mä helpotan sun elämää. Ole hyvä, sä nousit seisomaan. Ja kun se on just se, mitä sä et periaatteessa niin kuin haluaisi, että tapahtuu. Nyt me voidaan varmaan kutsua kopteria, kun voidakin. Roger. Support helicopter requested. 70 metriä ei pitäisi olla mitään ongelmaa, voidaan. Varmuuden vuoksi olla pikkas. No en mä jaksa. Se on täällä vielä. Mä näin täällä jotain sinistä. Golden Sentti. Sitten me voidaan varmaan lähteä sprinttaan. Mitä sä haukuit? Mietitään kun radiomieskomppania täältä jostain kuitenkin sillä. Kaksi antennipersettä sillä. Hei, me käveltiin täällä, me nähtiin sut. Ei vissi. Se meni ihan hyvin kanssa. Jos me nyt päästäis sitten. Kun mulla on vähän sellainen muistikuva, että se saattaa itseasiassa olla niin kuin, että näitä tehtäviä olisi 3. Mut en tiedä. Sehän näkee nyt. Mulla on jotenkin sellainen fiilis, että tuota vitsiä vähän venytettiin vielä silleen niin kuin. Käy hakee Gunsmithi uudestaan ja käy hakee vielä. Eikö siitä olisi tyyliin niin kuin Millerilla tullut sellainen niin kuin, että kyllä sä tiedät, käy hakee sen uudestaan. Mut nythän sen näkee. Ja sit tosiaan mennään käymään Maltabasissa. Kävi mitä kävi, mennään käymään Maltabasissa. Koska meillä on siellä story eventtejä. Mitä on tosi kivoja. Tässä muuten niin kasettipainotteisessa videopelissä. Nice! Bechstein pättejä tuli sieltä ja saatiin Oriental Ratsnake. Saattaa ehkä myös olla, en tiedä. Ja Kerbil. Kerbilit ja lepakot on niitä tulee aina. Siitä ei pääse mihinkään. Anteeksi. Päivän ravivihjeet siinä. Sitten mennään. Side ops list updated. Talks about the prisoner you extracted from the central base camp. It seems that he's not the legendary guy. Just another one of his apprentices. Okay. Now I'm really dying to meet this guy. We got intel on his location from the apprentice. Think you can recover him? I've added the details to your side ops list. Kyllähän se vissi oli nää. Se oli tämmönen juokseva vitsi niinku tästä meidän. Missä se nyt on sitten? Mihin se on mennyt? Yet again. Se on edelleen Afganistanissa. Mä en tykkää yhtään tästä paikasta. Tää on justiin se niin. No siitähän näkee aika lailla. Eli se on se. Muurien sisällä niin. Paikka, tukikohta, base, sellainen. Se on tosi ahas mennä. Siellä ei oikein sellaista tilaa. Sitten kun loppupeleistä ei nyt hirveen oo oikein, niin kuin mun mielestä ainakaan, niin ei oo kovin hyvin suunnattu ehkä sisätiloihin tai ahtaisiin tiloihin tää muutenkaan. Tässä myöhemmin tullaan olemaan yhdessä tehtävässä pikkasen. Tai muutamassa tehtävässä käydään vähän rakennuksen sisällä ja se tuntuu olevan välillä kyllä.
Aika tuskaa. Just sen myötä, että tota noin, niin tuo aikaisemmissa MGSissä kuitenkin on jollain tavalla se radar tutka ollut mukana, mikä on vähän näyttänyt, missä viholliset menee, ja onhan se vähän sellainen ehkä, niin kuin, että helpottaa se sniikkaa, mistä tiedät, missä on vihollinen, mihin pääsee kattoo. Mutta sitten taisi, kun sulla ei sillä tavalla ole työkaluja tässä ehkä niin kuin talojen sisällä rakennuksissa tutkiskella juttuja. Ne on vähän nuohtaa paikat sellaiset, että kun sä yrität kurkata ja ottaa lisäinfoa mapista, niin sä vaan jät kiinni. Mut katsin. No, Diddy, stop! Hetkinen seis, mä oon näppä katsin. Snake. Sorry. Guess I've been away a while. Don't be such a stranger. It's a bad example for the men. And he gets pretty lonely too. Mutta kun se on edelleen ollut meidän mukana koko ajan. Sä oot näitä mystisiä plot twistejä. Diamond Dogs. Nice. Meidän motherbase alkaa silleen niinku, kyllä mä oon saanut nää pressut muuten pois täältä kanssa, aika hyvä. Aika, onko meillä vielä jossain päin pressu? Mä en tiedä, että saa kuitenkin upgradeattua aika lailla, niinku, siellä oli vielä yksi upgrade. Mitäs mieltä sä oot tästä meidän basesta? Mä lyön sua kerran. Se on vähän niinku meidän sotilaspoliisikapteeni silloin. Jako ylennyksiä, niin löi napin rintaan ja tähän tosiaan, tota noin, ne mitkä natsat nyt onkaan ja lätäs sitten nyrkillä rintaan. Sotilaspoliisit vähän järeempiä tyyppejä. Mä en saanut ylennystä, ei mitään hätää, se ei kannata, mä en oo. En oo mikään supersotilas. Tein työn ja lähdin sieltä. That's about it. Mutta tota noin, niin joo, meni. Voitais nopea mennä käymään tuolla ihan vaan sen takia. En mä tiedä, no mennyt. Se on se yksi timantti, minkä mä haluan. Nää pitäis edelleen koluta läpi. Koluta tutkia läpi ja koska täällä on diamonds. So much diamonds. 10 000 siitä. Varmasti tuolla alla on timantteja. Siellä on varmaan timantteja. Kun pyörii tuolla, niin on timantteja. Nyt meidän pitää lähteä kyllä jonnekin. Meidän pitää lähteä tonne nimenomaan pohjoiseen. Nimenomaan pohjoiseen. Mitä pohjoin? Uskois, että tää on pohjoinen. Nopeet kurkkaa tosi täällä välikössä missä. Diamangi, ei vissi. Well, fuck you, dude. Sin. Tätä auto. To the medical platform, let's go! Välimaasta tuntuu tosi hauskaa tässä. Miks nyt täällä on näin kaukana toisesta? Sitä en kyllä tiedä, mut joo, base on ihan kivasti kasvanut ja jossain vaiheessa ehdottomasti pitäis nuo ampumatehtävät sun muut tehdä. Mä en tiedä, en mä varmasti kyllä tänään. Mä mietin, että muuten jossain vaiheessa ehkä heittääpä sellanen pikainen striimikin käyntiin, missä me vaan pyöritään täällä. Ennen kuin rupeaa pelataan muuta, niin voi pelata tätä ja tota noin, niin pyörittää motherbase läpi kaikista noista timanteista ja ottaa nuo ampumaharjoitukset läpi kanssa. Siis ne on tosi helppoja, paitsi yksi. Ja se on just mun mielestä se on R&D-platformin. Niin kuin mä oon ennenkin sanonut, ne on ripoteltu ympäri ämpäri, joutu kiivellä putkissa ja pyöriä koko basea eri, tai sitä platformia eri tasoilla ja ennen kuin sä löydät ne jutut sieltä. Sitten taas copyright claimee, koska Quiet jostain sitä tykkää popittaa musiikkia, älä aja mereen, Snake. Käännä auto valmiiksi siihen, se on helppo. Sitten ens kaveri, kuka sen ottaa, niin sen on helppo lähteä siitä takaisin. Näin. Passille meillä ei ole vielä mitään tehtävää, koska ei ole motherbase soltereita, sotilaita haettu aikaisemmin. Mitäpä mies? Takaapäin yllätä. Nice. Noin. Like that. Aja! Hereillä, vartija.
Täällä itse soi musiikki, mikä on ihan kiva. Täällä se kuitenkin on. Pigineis, maga, aisu. Paljonko me millä ritalla sulla? Nyt sä nostit ylös. Tota noin. Refuses to wear clothes. Joo, niinhän se tekee. The last staff member who tried to dress her, breathing through tubes. Other than that, she's completely cooperative. She understands English. She never speaks, sweats, or breathes. Damn. What? Well, not with lungs, at least. She breathes through her skin. Clothing would suffocate her. Showers are okay. She can't be submerged. What's wrong with her? She's drinking through her skin. She's okay? She's okay. She just can't move when she's taking in water. Look. Thanks for that, boss. You're welcome. Sitten takas ottaa aurinko. See that? She hasn't eaten a thing since she got here. She doesn't eat either? Never. It's photosynthesis. Photosynthesis? That's the verdict from the medical staff? No. The jury's still out. It's the only explanation for what we've seen. The Gru had a man with that ability in its Cobra unit. Yep. The end. We think she's contagious, but some of the staff can't stomach her. It's starting to affect morale. Can't you send her on a mission? By herself? No. But as you know, she does have skill. Why not take her out on one of your missions? She seems to like you. Of course, only if you think she'll be useful. Next time you go out, you keep her in mind. Yeah. Side op completed. Is it quiet? Extraction arrived at mother base. Saatiin Quietista pikkasen lisäinfoa ja tota noin niin... Se on hyvin kaksipiippunen hahmo. Toisaalta mä tykkään tosi paljon Quietista, se tämän pelin aikana... Mitä sen isompaa? Siellä jotain. En niin kuin isommin halua spoilata mitään, mutta siis kyseinen hahmo tulee kyllä kasvamaan tämän pelin myötä. Pelin aikana ihan kivasti. Mutta tota, tosta tosiaan mainittiin tuo, että se on siis fotosyntesis, mikä se nyt sitten suomeksi on. Mutta niin, se hengittää ihon kautta, se juo ihon kautta ja sen vuoksi sillä ei ole vaatteita. Tällaisia ollaan nähty aikaisemminkin Cobra Unitissa, viittaus Metal Gear Solid 3, jossa on yksi koko sarjan parhaita boss-battleja, The End, eli tämä vanha sniperi. Dark ampuja papukaijansa kanssa, joka myös oli täysin fotosyntesis, eli se pystyi auringossa hiilaamaan itteensä ja se oli yhtä luonnon kanssa. Ja se oli pukeissa, se oli täysin pukeissa. Pukeissa. Onko se sanotaanko pukeissa? Mutta siis sillä oli vaatteet. Se oli ihan siis niin kuin täysin vaatetettu vanha mies. Mikä toisaalta olisi ihan kiva, koska en mä nyt millään haluaisi nähdä sellaista paskaisissa kalsareissa juoksevaa puolialasta vanhaa ukkoa viidakossa. Mutta tota, se on aikaisemmin nähty, minkä takia Quietin pitää olla risasissa sukkahousuissa ja pikineissä. Koska se niin kuin mikä eniten harmittaa on nimenomaan se, että se lyö tämän hahmon tosi huonoon kuvaan. Tämä on vaan se seksiobjekti tässä pelissä. Se on vaan se isotissinen nainen pikineissä. Vaikka siis oikeasti ton Quietin tarina on erittäin, erittäin hyvä. Se on yksi tämän pelin parasta antia. Niin se, että sä voit olla vähäpukeinen, sä voit hengittää ihon kautta, mutta se ei tarkoita sitä, että sun täytyy olla revityissä sukkahousuissa ja pikineissä, stringeissä. En tiedä stringit, mutta siis no pikinit.
Et niinku, se on mun mielestä ehkä vaan sit just sellainen niinku japanilainen. Saadaan tissit tähän peliin. Mut se mun mielestä ehkä sitten myös vähän lyö tota noin, kans sulla nainen. Let us know if you need supplies, boss. Yeah. I like the way you smell. Mitä ihmettä. Oh god. Boss. Yeah. I like the way you smell. Tää myös niinku tasapuolisuuden nimissä haistella miehiäkin, etu seksistisiä syytöksiä siitä. Mut joo, Quiet on loistava hahmo. Mun mielestä on tosi typerä se, että se on tehty tollaiseksi alastomaksi, puolialastomaksi bimboks, niin sanotusti. Se on se seksiosuus, sex icon, sex appeal tässä videopelissä. Ja se tosiaan lyö vähän huonoon kuvaan, huonoon maineeseen mun mielestä on hahmo. Tullaan kyllä näkemään, että se on erittäin, erittäin loistava hahmo kyllä sitten myöhemmin. Mutta siinä oli pikkasen syytä siihen, minkä takia tuo keikka loi täällä bikineissä ja sukkahousuissa. Make sense. Näin. Japani tapahtui. Mä uskon, että tosiaan tällä kertaa varmasti voitais lopetella tähän. Vähän ehkä tällainen lyhkäsempi, tästä jaksosta tuli tosi vähän pidempi, mutta tota noin, niin se, että mulla nyt on vielä vähän epävarmuutta äänen kanssa, vaikka tässä koittaa juoda samalla. Mä en tiedä, se voi olla siitepöly ja tota noin, niin siitepöly ja kaikki sen sellainen nyt niin kuin allergia yleensäkin, mikä sitten pikkasen ehkä laukaisee sitä, että on nenätukossa, on kurkkutukossa ja kaikkea sen sellaista, mutta eikö varmasti päästä täältä uuteen nousuun. Lyödään itsemme vielä tänne helikopteriin, kun me ollaan lopettamassa, niin se tarkoittaa sitä, että kissa tulee tänne todennäköisesti maukumaan. Sieltä se tuli. Se jostain syystä oppii, se on oppinut nuo sanat, nuo lopetellaan tällä kertaa tähän ja se saapuu paikalle ja rupeaa maukumaan. Se on striimeissä, se on sama. Streameissa kanssa sama. Mutta nyt tosiaan me vissiin saadaan myös sitten Quietti meidän kaveriksemme. Ja se voitais ensi kerralla sitten näyttää, millaista on, kun sulla on Quiet sun kaverina tuolla matkalla. Ja siitä lisää voidaan sitten naureskella sitä, kuinka seksistinen hahmo se on. Tietyt animaatiot tulevat sitten näkyviin ensi kerralla. Ja tota noin, siihen kanssa sellainen pieni detaili, mistä voin sitten ensi kerralla mainita lisää. Ei mitään kummosta, mutta tota noin, niin näin päin kuitenkin. Vetästään vielä pienet suunnitelmat tuohon, katsotaan mitä siellä on meillä ensi kerralla odottamassa, ja tota noin, niin sit tosiaan pätkästään siihen. Looks like you've gotten used to working with Quiet. I don't see a problem with giving her some new weapons. I've already talked it over with the R&D team. Nice. Eli Quietille saa myös sitä gearia. Sä voit tehdä siitä myös kultasen, koska kultainen Quiet on mun mielestä tosi make sense juttu. Eli siis yltäpäältä kullassa. Ja sit voit tehdä myös sen hopeisen, tai oliko se platina tai mikä, en mä tiedä, mutta se näyttää siltä vitun patsaalta. Sä voit myös päällystää sen verellä, koska miksi ei. Jei. Being a scout sniper, there are two tasks you can give Quiet. Yeah. The first is to infiltrate an outpost ahead of you and scout out the enemy's positions. The second is to send her to a sniping position and have her cover your infiltration. The kind of sniper support she'll provide will depend on the weapon you give her. Of course, this is all assuming she's willing to follow orders. Sepä. Eli joo, sillä tosiaan saa tränkkisniperin tai sitten normisniperin. Tränkki tulee vähän myöhemmin. Ja se on aika OP, näin suoraan sanottuna. Mutta tota noin, niin mission list meillä tosiaan olisi siellä sitten Footprints of Phantoms. Päätehtävä 15 tuolla Afrikan mantereella. Sekä sivutehtäviä meillä sitten löytyy iso liuta. Se voi olla, että me ehkä ensi kerralla pikkasen keskitytään ehkä sivutehtäviin taas enempi sitten, vaikka kyllähän me nyt tehtiin tässäkin. Mutta se, että jos me saataisiin gunsmithia meille ja tota noin, ehkä mä oon nääkin onnistunut tekemään sitä ensi kerralla. Ja. No, sivutehtäviä mahdollisesti ehkä sitten päätehtävä. Katsotaan, mitä keksitään. Keksitään siitä. Varmasti pistetään Quietti sitten niin kuin koeajoon. Jees. Kyllä. Mutta tällainen pelailukerto tällä kertaa. Kiitoksia paljon seurasta. Minä olin Merkur, tämä oli palanen Metal Gear Solid 5 The Phantom Painia.
Tän pari tullaan palaamaan tuota pikaa. En tiedä tuota pikaa, mutta pallotellaan nyt tän ja Fable Anniversaryn kanssa vähän silleen, että miten pelaillaan mitä milloinkin, mutta tän parin tullaan kyllä palaamaan. Ei muuta kuin oikein loistavat päiväjatkot just sulle. Vielä hyvä päivä. Ilta. Aamu. Miten vaan. Have a nice day. Se on se juttu. Me nähdään. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi.